kyllä teki aika kiltikosta. Se voit ihan hyvin niin käännellä ja väännellä ja sit istuu, sit odottaa, sit nostaa rennolla laukan, käännä koko ajan, katse täällä päin, suoristut vaan. Vähän jatkat. No, huomaat. Koska se oli hiukan jäämässä ulos ja sit se, että sulla oli koottu hevonen ja hiukan ulos, niin tekee sit vielä enemmän sille niin kuin sellaisen, että se joutuu singahtaa. Ja se niin kuin erittäin hyvin ratsasti, kun sä vähän jatkoit, niin se pehmeni heti ja se puomiharjoitus oli helppoa sitten. Tavallaan pysyy siinä samassa rytmissä koko ajan. Kurvauin ihan suoraksi. Joo, jatkaa vähän. Joo, kehu paljon. Nyt oli hirmu hyvä etupää. Se käy niinku koukistaa, tulee vähän säästä ylös, vaikka kavaletit on vaan hyvin pieni. Vieläkin suorempana, vieläkin suorempana, vieläkin suorempana. Ravi, ravi, hyvä. Oikein. Ja vielä uudestaan. Se vaatii siitä aika paljon hermojen hallintaa, kun se tulee laukasta kohti ja sen pitäisi malttaa tulla raville ja yrittää vielä keskittyä, että miten se aloittaa, koska se aloittaminen on kaiken A ja O, että jos se aloittaa huonosti, niin ei se selvi tosta puomilammikosta, vaan sit siinä käy niin, että se saa jaloilleen niitä puomia. Katsot ensimmäistä puomia, ja pysyy suorana koko ajan, vieläkin suorempana. No, sulla vieläkin vähän liikaa kiire sinne puomille. Jos se vähän siinä ravipuomien edessä pikkasen myssäisi kauemmin, niin ei haittaisi. Anrika, sä voisit valmistautua kans, aloitella vähän laukalla ja sitten tulla. Noin, nyt ajoissa takaisin. Jotta istua ravia. Hyvä. Parempi Kiina. Nyt riittää.